Tässä on tää viitakkeen takominen käynnissä. Nyt tää lämmitetään tässä aajossa ja puuhiilet pitää olla. Kivihiilillä ei taho käydä se takominen ollenkaan. Puuhiilellä tullaan vähän pidempi ja tasainen kuuma siihen. Nyt minä tämän nostan tänne alasimelle ja ennen viitakkeet tehtiin hyvästä sandwich-teräksestä ja ankkurteräksestä. Nykyään ei viitakkeita terästä ennen Suomessa valmisteta ollenkaan, eikä sitä ole valmistettu vissiin aikoinaan kanssa ruotsalaista tuotetta ollut. Siihen tulee oikein hyvä se väri, kun se veteen karastaan. Täytyy mennä valakkeeksi reuna ja siihen saa sitten parakaslaan värisen sen värin ja silloin se on oikein leikkaava viitakke. Se vaatii se karkaisu sitten sen taiton siinä, että sitä ei tule vesileikkaa. Tuo Jäppilän ukon viitakke, sekin on sieltä asti tuona, ei ole sielläkään viitakeseppiä lähempänä. Tuntuu vielä vähän niittelevää vasikoille heiniä ja pellon pientereitä, vaikka onhan niitä koneita kyllä nykyaikaan, mutta kyllä ne viitakkeita vaan näkyy tarvitaan. On panna mies tiukkaan nyt, kun ei meinaa purkaantua. Jäppilän miehellä olikin pari viitaketta siinä ja pannaanpas tuohon ahvenne löysääntymään vähän ennestään ennen kuin niitä taottaa. Ne vähän siinä pehkii, uskaltaa paremmin käsin. On tuolla vielä niitä nippuja kyllä takomata aika paljon. Vähän kiirettä vielä pitää niille heinille. Pitää ensistään löijätä, kun ne on karkattu raavattu, että rupeaa heti takomaan, niin se tulee pätkiä niistä. Ne tullaan, että voi löijättää tuossa ensistään. Sitten kun on se nippu löijättynä, niin sitten ruvetaan ja pannaan tätä tyvipuolesta lämpiimään se raata ja sitten pääsee takomaan. Tuolla lailla pannaan ne pari raattua kerralla ja nämä loput pannaan tuohon sivuun. Ja nyt pannaan sitten hyvät tulet ja kierroksia vähän tuohon puhaltajia lisää. Puhaltaja hiiliä lisää ja nyt se siinä rupes lämpiämään. Ei, nyt se on kuuma tuo raata tuolla noin 10 senttiä. Mä nyt rupeistaan takomaan. No niin, nyt tämä on tämä raada punainen tässä ja nyt tämä on tää kallistumista. Sitten ottaa tätä päältäpäin olemassa. Sitten mä käännän tämän pohjapuolen, näyttää tämän pohjapuolen ottavan, mutta vähän kuurnalle. Tukkan pohjasta kuurnalle, pitää samanlainen olla. Se näyttää hyvä. Sitten hamartaa, pitää nähdä vastaan, ja hamartaa tää yhteen. Ja veteen pannaan karahasta, kun tulee sitä vesileikkaaksi. Tää viitake kuuma tässä ja nyt alkoi se näputtelemaan. Se noin 10-15 aina lämmitetään. Ja sit taottaan tätä päästäpään tämä ohtoiseksi ja sitten taottaan tämä pohja. Tulee kuurna niinku suksen pohja ja sitten se tuli leikkaa vielä. Nyt jos siinä on pieniä rosoja tuossakin taitais vaan olla niin vialla pikkusen pyyhkästä entinen rosa ja sitten vasaralla vielä päälle tuolla. Tämä on tarkka takouminen tämä pohjan takouminen. Täältäpäin ei ole niinkään tältä puolelta. Tää voi takkoa vähän tuumemmin kyllä, mutta tämä alatakouminen on tarkka. Ja hamaran takouminen tämä on hyvin tärkeä siinä, että ei tule niitä vesileikkauksia sitten karasta. No niin, nyt tämä viitake on taottu ja nyt tätä pitäisi vähän oikoja katsoa, että onko tämä kierro näin päin ja samoin noin päin. Kyllä se vähän on ja sitten se kohta vielä viilataan. Tässä tältään tämä ei ole oikein hyvä vielä. Tämä on pullopohja näkyy. Ne ei tuossa takkoissa jouda aina katsomaan. Ja nyt tämä on tämä viiluuhomma tässä käännissä ja viilataan tuolla lailla terävät ja sitten se on karkasua vailla ja sitten sillä pääsee niittelemään. Niin, pitää vesikoittaa. Tää on niin aika hyvästi lämmintä. Kylmää vettä ei passaa karasta, tulee niitä katkeja. Pitäisi olla puuhiilet oikein hyviä tässä karkaisuhommassa. Ennen vanhaan ne käyttivät leppähiiliä ja kuivuhiiliä, mutta niitä ei saa kyllä, mutta mulla on vetäjästä nyt nerehiiliä joitakin tuntuu olevan, kun pamahtelovat tuolla. Kyllä tämä hyvä hiili tämäkin on, mutta se on paljon luvempi, mitä on lehtipuuhiili. Kuumuus täytyy saa, ettei se ole liian kuuma ja nyt tämä rupeaa olemaan niin veteen laittamista vartenkin. Nyt alkaa tämä olla hyvä tämä raakan kuumuus. Nyt minä tämän nostan tuon altaaseen ja
Pari vettä on tuommoista rauhallisempaa ensistä ja sitten kun on sitä tiuhempaa, että se jäähtyy siinä. Sitten otetaan takaisin. Niin, nyt sitä otetaan takaisin. Tuossa on liekillä vähän lämmitettä tuossa hiiloksen päällä ja ei täytyy saada se väri. Tästä se rupeaa tulemaan niin kuin väri. Se rakas vaan väri tulee oikein se. Niin, nyt täytyy kokeilla tätä. Tässä on viilosta tehty semmonen koerauta ja silloin kun se mukavasti ottaa tää kanssi tähän peräsuuhun kiinni, niin silloin se on pureva ja sitten jos tää vähän voimakkaammin painaa, se pikkusen rasahtaa ja silloin on hyvä terä ja kun tässä lohkii, niin silloin se on liian kova. Ja... No niin, nyt se meinoo tuosta mennä jo vähän liian pehmeäksi. Täytyy tulla tussukalla vähän se jäähyttää sitä. Ja... No niin, nyt se on siinä kunnossa sitten, että pääsee niittämään. Niin, tässä on Suihkosen Arnelle viitakkeet, ne on nyt valmiina ja Ovaskaninsa kanssa ihan äsken. No. Nyt sinä pääset niillä kokeilemaan sitten, mitenkä ne katkii ne heinät siellä. No niin, mitäpäs tässä on velkoa? No pitää sitä parikymppinen ottaa vissiin. Joo. Minä tässä tätä kokeilen, minkä äsken taottiin, kun on lampaita on piettynä tässä, niin aina kokeilla aina viitake. Tulooko sitä miten hyvä? Kyllä tällä näytös saa tällä viitakkeella nyt. Ja kyllä tällä niittellä. Joo, ja aika hyvä on. Hommia ei enää lukuiset miehet paljon haluavat tehdä. Mä tiedän mikä sitä menee vikana, mutta kyllä tämä hyvin väärrikas elämä on minulla ollut. Että paljon on asiakkaita ja tää teränteko on oikein hirveän mukavata. Sitä joutuu raattaa lämmittelemään tuossa aina ja karkaisemaan. Ja siinä näkee vähän mitenkä se raata muokkaantuu aina tässä. Ja... Niin, taas tuon panee semmosia karkaisuhiiliä, nyt pitää antaa paras 15 vuotta ja näistä